toisilla ongelmana se, että pyörii jaloissa jalkojen takana piilossa. Mulla on ongelmana se, että vetää peräsuoli pitkällä 8 metrin fleksi edellä. 10 kertaa lenkissä saa. Huffi. Niin just, odot. Odot. Mustis on hidas. Siihen pitäisi tulla uusi asuinalue. Rantaan 10-20 hienoa pytinkiä ja... Aha, niinkö sanoit? Aha. Mikäs nyt? Mikä nyt? Mikä nyt? Mikäs nyt? Mikä nyt? Mikä nyt? Häh? No, no. Ei me nyt sinne mennä. Ei oo eväitä mukana. Tää on mikään eväsretki. Tää on ihan normaali ulkoilu nyt. Matonpesupaikka ja frisbeekenttä. Pissapaikka. Ihan selvä. Hyvä. Jos on Helsingissä vedet korkealla, niin ne on kaikki vedet tullut sitten täältä sinne, kun täällä on ihan normaali. No vähän on ylhäällä, mutta ei nyt niin mainittavasti. Jalkapallokenttä, mitä ei kukaan ikinä käytä.